Tervetuloa, ihminen, jota arvostan ohjelmamme pariin. Meillä kaikillahan on ihanteemme ja sankarimme, joihin me haluaisimme samaistua. Ja joiden elämän kerramme voisimme mielellämme omia. Mutta emme voi. Me voimme vain osoittaa ihailua ja kunnioitusta heitä kohtaan. Tällaisia ihanteiden kohteita me tässä ohjelmassa nyt tutustutamme paremmin omiin ihailijoihinsa. Niin että lähettäkääpä vaan tänne omia ehdotuksianne, niin me valitsemme niistä kaikkein kiehtovimmat. Ja tällä kertaa on kohteenamme kunnallisneuvos Kauko Pötsivaara. Tervetuloa. Terve, terve. Sekä hänen suuri ihailijansa, pientilallinen Viljo Väänänen. Tervetuloa istumaan. Viljo. Joo. Istumaan, Viljo. Ai, oikein Kaukon viereen. Niin. Viljo, jos saan sinutella. Totta, toki. Hyvä. Kerropa, kuinka tämä ihailusi oikein alkoi. No, sehän alkoi jo pyhäkoulussa, se, tämä Kauko, niin Kauko oli jo silloin vähän niin kuin semmoinen kaikkien johtaja. Se on mulla ollut aina. Niin Kauko se sanoi meille, että eiköhän nyt lintsatappa ja pyhäkoulusta ja lähdetään vaan ongelle. Niin me sitten mentiin. No, rangaistushan siitä tuli, kun se minä jotenkin lipsasin sinne järveen, niin tämä Kauko se. Kauko pelasti minut, että kyllä minä olen kiitollinen Kauko. Minä käskin poikia vaan vetää Viljo kuhiville. Niin, Kauko käski ja minä pelastuin ja kyllä minä kunnioitan kovasti tätä Kaukoa. Totta kai minä käskin, kun minä sen itse tyrkkäsinkin sinne järveen, kun pojat uukas kannella opettajalle. Se niistä nuoruusmuistoista. Silloinhan sattuu kaikenlaista. No. Entäs rippikoulu aikana? Silloinhan sattui jotain oikein merkitsevää, vai kuinka, Viljo? Niin, no, rippikoulussa se oli sitten, kun oltiin Kaukon kanssa rippikoululeirillä, niin me oltiin vähän joka kaveri rakastuttu semmoiseen tyttöön kuin Saara nimeltään. Ja Kaukoko se sitten sanoi meille, että eiköhän nyt tänä yönä pojat lähetä sulle pienelle pusunryöstö retkelle sinne tyttöjen telttaan. Kauko sitten sanoi, että ja joka kaveri tuo sitten jonkun esineen niin kuin sillä lailla niin kuin todistuskappaleiksi, että on käynyt siellä. Ja no, minä otin Saaralta sen Saaran rannekello. Niin sitten seuraavana aamuna se leirinjohtaja kysyi tiukkana, että kukas tietää kellosta, niin se oli tämä Kauko, kun otti syyt niskoille ja suoraan ryhtisenä käveli suoraan leirinjohtajan telttää. Kyllä me ihailtiin taas Kaukoa. Tällaiset sankariteot kuuluivat siis jo teidän nuoruuteenne, kunnallisneuvos Pötsivaara. No, minä vaan siinäkin tapauksessa kävelin suoraan sen leirin valvojan telttaan ja sanoin, että polulta löysin tämän rannekellon. Totta kai minä sain siitä kiitokset ja kutsun Saaran vanhempien luo illalliselle ja sain itse vielä palkkioksi siitä rannekellon. Tällaista elämä on. Jalomielisyys palkitaan aina. Entä sitten tämä maakauppa-episodi? Se onkin kyllä sitten. Tässä ei kyllä nyt kyynel ole sillä lailla kaukana, kun tämä ihailtava herrasmies, niin hän voitti lottovoiton päävoiton ja osti puoli kylää ja myi minulle velaksi tämmöselle tyhjä taskulle niin pienen tila. Vesiettä maata suon reunasta. Niin, mutta ei ihan ilman mitään käsirahaa löi velat päälle. Eipä olisi Viljosta tullut pientilallista ilman kunnallisneuvos Kauko Pötsivaaran apua. Ei olisi, ei. Lottovoitostaan hyvä antaa muillekin mahdollisuuden. Kyllä. Pakkohan se oli vähän antaa, kun se oli Viljon täyttämällä kupongilla voitin sen päävoiton. Niin. Vainoin vain nimet.
Omaan väärin täytettyyn pistin Viljon nimen ja meillä oli siihen aikaan poikien kanssa semmoinen lottoporukka. Ai se on totta, mitä mun moija on puhunut jo vuosikausi. No älä nyt rupee hiiltymään. No minä luulen, että sä tiedät sen jo. No itsehän minä kerroin sen sun vaimollesi. Siihen aikaan, kun hän oli vielä minun tyttöystävän. Maire, sinun tyttöystävä. Eikö se ole pannut merkille? Katsopas vanhemman poikas nenää. Sillähän on aivan selvä pötsivaarojen nenä. Sekä kertsehän sikemmin. Ala iskejä takka! Ihailua voi osoittaa myöskin fyysisesti. Lopuksi Viljo haluaa halata kunnallisneuvos pötsivaaraa. Mulkenet!